Rooli tuossa lienee selvä. Kaikki tietää mistä on kysymys, mutta miten se meni? Ajokoira, eikä mikä tahansa, vaan Suomen ajokoira. Mies ajo se oli. Ei, mutta tämä on Suomen ajokoira. Löysäpas. Rusa. Valkoinen jänis. Benelli Nova, 89 mies. Oikein. Koskaan jäniksen sillä tuolla pauta. Kasi sillä vetäsi. Kyllä aika tiukka tuo Suomen. Hyvä.